Pirkanmaan midit 2014 starttasi jo 16.5. Nokia River Golfissa, mutta valitettavasti sieltä ei minkäänlaista videomateriaalia ole saatavilla. Mutta tänään 8.6. pelattiin Golf Pirkkalassa toinen osakilpailu ja kävin siellä vähän kuvailemassa aamulla ennen yhteislähtöä. Ja sitten tietenkin palkintojen jako ja arvonta löytyy tosta loppupätkästä, että käydään vähän katsomassa millaista touhua siellä oli. Lopetitko sä sieltä ja toi svetari on kuullut? Ja niin sä käytät kolme. Ei siis sitten loput takalla. Joo varmaan se no niin, tämäkin kisa on nyt saatu kisattua ja eka kerta oli gamebook käytössä niin kuin alusta loppuun saakka ja se taisi olla aika hyvä. Yksi ryhmä oli, joka sitä ei käyttänyt, mutta kaikki muut oli. Ja yritetään jatkaa perinnettä etenkin päin. Japi lupasi panna vähän gamebook-kaverille palautetta siitä, että me otettu tää käyttöön, niin katsotaan keksikö ne meille jotain hyvää. Ja ei, sen ihmeempiä ruvetaan katsoa tuloksia. Ja mulla on sitten palkintoja myös sitten edellisestä kisasta, arvontapalkintoja, plus sitten nuo kellot, toinen kello. Mut lähdetään tänään sijaluvusta 4. Eli 4 ensimmäistä saa täältä ruskean kirjeentuoren. Eli 4 oli täällä Alapirtin Jampe, tuloksella 78. Saa käydä vaihtaa tuolla ruskeeseen. Eli 78 oli kyllä Kelloniemellä ja Markkasen Ilkalla ja Makkosen Juhalla, mutta Jampel oli paras paluu. 38. Pisteet näissä menee kumminkin tasanpäin, kaikki se sama pisteet. 3 oli Pajusen Jukka. Eikö pitänyt jakaa palkinnot ensin eikä arpoon? 76. Aivan se pelasi. Hyvä Jukka. Just Jukalle vei viime edellisenkin kisan kirjeentuoreen. Toinen Syrjä Janne, 75 iskua. Ja ykkönen tänään oli Lahtisen Tero, 74 iskua. Kiitos. Kiitoksia ja kiitoksia pelikavereille, myöskin Aho Harrille. Kenttä oli tänään kyllä viritetty äärimmäiseen hyvään kuntoon ja kyllä muutaman kerran päiviteltiin vähän lipunpaikkoja ja tiipaikkoja, mutta niin hienossa kunnossa, kiitos järjestäjille. Sitten. Ruvetaan arpomaan. No niin Jukka. Eli. Kuka Jampe tossa sopiva lykäisyydet yhdet. Ei ota sieltä niitä poikia. Joo. Sieltä. Sieltä nykäisit yhden kortin. Mitä enemmänkin ottaa. Ihan pikkuaa. No ei se. Siitä lähtee. Jaa, täällä on Kelloniemen Markku. Max. Joo. Eikä sullakaan ollut ruska. Sitten seuraava. Rantanen Antti. Tuli jotain. Oi. Kiitos. Ja sitten. Noniin. Järvinen Petti. Luottaa siihen arpaan taas.
Tässä saa valita oikeastaan pöitä, täällä on pesulappuja. Mulla saa pesulappuja. Tää päättävät tarvitsen. No kaikki. Otetaan tämän. Anna, näin. Sitten. Silloin kotona toinen. Segerman Aki. Siitä sä pitää sanoa. Seuraava. Laine Timo. Sitten otat pyörä. Tää tuskin autonpesulla tulee hirveästi. Tää meillä on ennenkin käynyt sen arvi. Tossa. Vielä. Näin. Kiiveri Seppo. Tuossa molemmissa pari autonpesuja. Ja lisää. Jääskeläinen Kari. Karim. Good. Vielä. Kulmala Matti. Monesko? Vielä pari. Aho Harri. Ansaittu. Käsittelä yksi. Rosanen Matti. Seuraava. Putaan Sumarkko. Näin. Hyvä. Sitten noin kellot, eli toinen arvotaan niistä listoista, jotka on Riverispelaajassa ja toinen näistä listoista, mitkä oli täällä tänään. Kaipuuko kyynärpäiviä? Kuultuuko yksi kello vielä? Sieltä valitset ihan mistä. Toripiste. Hyvä, suuntokore. Halvalla. Noin. Ja tää on Riveristä. Jota sulla nimeä. Heinämäki Marko. Noin. Kiitos Jukka. Sä voit tehdä joku protesti. Kun ei osunut. Tämän päivän tulosten mukana ollen sieltä yksi. Näin. Kulmala Matti. Oliko se laitettu se lappu takaisin? Tuli virmeesti. No. Jees. Nyt on palkinnot jaettu. Seuraava TG:ssä 20. päivä heinäkuuta ja siitä seuraavana viikonloppuna perjantai ja lauantai on sitten se Midien joukkue, Pirkanmaan Midien joukkueiskapa. Eli onko jokaisessa seurassa nyt se, joka kerää sen porukan kasaan? Tero on meidän kapteeni.
En oo sinä, oot siellä töissä. Siellä joku. Sä oot kapteena. Kuka kerää TG:stä? Pentti keräs viimeksi. Joku kerää. Joo, ok. Mut muistakaa, että se on tulossa silloin. Perjantai lauantai. Kiitoksia. Oikeastaan käydä katsomassa. No niin, yes. Midien 2014 kausi starttasi jo tuossa. Niin 6. Sitäkään muista. Pirkanmaan Midi 2000. Okei, otetaan vielä uusiksi. Pirkanmaan Midi 2014 starttasi 16.5. Sekin piti taas mokata, kun ei muista, koska se on startannut 16.5. 8. Jumba bamba jumba, jumba bamba jumba, jumba. Mistä se sieltä näyttää miltä sieltä.